Tässä tulee kyllä aika monta kertaa päivän aikana kuljettua, kun pyörittää noita pesulan koneita, niin ei tarvitse sitten pesulalle välttämättä jäädä odottelemaan, jos ei ole mitään tekemistä siellä, niin voi sitten mennä kotitoimistolle tekemään vähän hommia. 2013 meillä starttasi tämä pesulatoiminta ensin vähän niin kuin omaan tarpeeseen ja pienimuotoisesti sitten tarjottu pesulapalveluja muillekin, mutta se on nyt tässä 10 vuoden aikana niin kyllä sitten sellainen kivasti pikkuhiljaa lähtenyt kasvamaan, että riittää hommia tällainen talviaikanakin, niin kyllä täällä viihtyy ympäri vuoden. Yksin tässä pärjää suurimman osan ajasta näin talvella, mutta kesällä sitten on enemmän hommaa, että mulla on sitten kesätyöntekijä ollut apuna, kun mankelointihommaa on ihan päivittäin. Matot on nyt pesty ja mankeloitu, rullailen ne ja laitan ne tonne orrelle kuivumaan. Ja olisi tarkoitus aloittaa toi mankelointihomma, odottelen anoppia tuossa saapuvaksi, että saadaan noin pöytäliinat nätisti laitettua kahdestaan. Mulle on ollut tosi tärkeä asia se, että mä olen pystynyt yhdistämään yrittäjyyden ja perhe-elämän niin, että mä oon pystynyt lapset hoitaa kotona ja kuskaamaan kouluun. Ja siitä on kyllä kiitollinen.